Käy. Tarina tähän alkuun. Tämä tarina itsessään kertoo tämän tarinansa. Paukku, kananmuna keltainen, Worcester soosi, chili, Otatko sä Ville sen saman paikan? selleri, suola Tällä kertaa ollaan niin näin naamakkaan koko ajan. ja jalo viinaa. Syntymäpäivää. Katsotaan, Hyvä. kuka juo, kuka ei juo. Aina ei ole kaikki juonut. Kippistetään uudestaan. Vielä. No, otetaanko nyt sitten kerralla niinku tämän jälkeen? Joo, Sitten? No. Ei vielä pysty, vielä kerran. Yksi kerta vielä. Mutta ei tässä ole nauraa saatana. Ei tästä ole yhtään mitään. Nyt mä taidan vetää kyllä. No vedetäänkö tämän kuulauksen jälkeen nää huiviin? Ei pysty. Ei pysty. Mulla ei ollut nyt edes yritys. Ja vittu oli niin paha. Vedäks toisen? Tää maistuu ihan toiksesi. Joo, no. Sulla oli se murskattuna. Tää No maistuu eikä ollut, kun se oli siellä pohjalla ihan samanlainen. ihan etikaan maistuu. Siis et sä Saatana mukaan paha. heittänyt sitä. No en heittä, nyt on todistuskamera tuo. En mä pysty. Tää on asennekysymys. Niin no, mutta kun tää maistuu todella. Tuo oli ihan järkyttävän paha. Sä sen teit. Ei se maistunut edes viinalta. Oho.